ilman evankeliumin saarnaamista, ilman evankeliumin saarnaamista itsellemme päivittäin, ajaudumme hyvin nopeasti tekokeskeiseen uskoon. Jos kuolisimme tänään ja menisimme taivaaseen, mitä me vastaisimme? Jos vastaamme ensimmäisessä persoonassa, olemme jo väärässä. Koska minä uskoin, koska minulla on uskoa, koska minä olen tällainen, koska minä kilvoittelin loppuun saakka. Rakkaat ystävät, ainoa oikea vastaus on kolmannessa persoonassa, koska hän. Mietin ristin ryöväriä. En malta kerran tavata tätä miestä ja kysyä häneltä, että mitä tapahtui, kun hän meni taivaaseen. Ristillä hän kirosi Jeesusta ystävänsä kanssa. Hän ei ollut koskaan tutkinut kirjoituksia. Häntä ei oltu kastettu. Hän ei tiennyt mitään seurakunnasta. Ja silti hän pääsi perille. Miten hän pääsi perille? Sitä varmasti enkeli myös taivaassa häntä vastassa kysyi. Mitä teet täällä? En tiedä, sanoi ryöväri. Miten niin muka et tiedä? No koska en tiedä. Odota hetki, haen esimieheni. Sitten enkeli hakee esimiehensä, joka sanoo, että meillä on vain muutama kysymys sinulle. Oletko varmasti ymmärtänyt, että sinut on pelastettu yksin armosta? Ryöväri sanoo, että ei ole koskaan kuullutkaan koko asiasta. No, mennään sitten oppiin yksin Raamatun sanasta. Mies vain tuijottaa häntä. Lopulta turhautuneena enkeli esimies kysyy, millä perusteella olet täällä? Ja ryöväri vastaa. Mies keskimmäisellä ristillä sanoi, että saan tulla. Se on ainoa vastaus. Ja jos sen julista evankeliumia itselleni joka hetki, joka päivä, silloin löydän luottamasta itseeni ja luottamasta kokemukseeni, jonka aiheuttaa langennut luontoni. Jos otan katseeni pois rististä, saatan ehkä edelleen julistaa huulillani ristin voimasta, mutta samalla elän, kuin kaikki riippuisi minusta. Ja heti, kun alan ajatella näin, se johtaa joko epätoivoon tai hirvittävään ylpeyteen. Ainoastaan Kristuksen ristintyö käsittelee ne molemmat, sekä kammottavan epätoivon oman syntisyyden suhteen, sekä omavanhurskaan ylpeyden, joka sanoo selviävänsä kyllä itse ja luottaa omaan onnistumiseensa. Ei. Ainoastaan synnittömän pelastajan kuolema voi vapauttaa minun syntisen sieluni, sillä Jumalan oikeudenmukainen tuomio katsoi Kristukseen minun sijastani. Siksi Luther sanoi, että suurin osa kristityn elämästä on sinun itsesi ulkopuolella. Sillä me tiedämme, ettei meitä ole pelastettu hyvien tekojen ansiosta. Meitä ei ole pelastettu meidän tunnustustemme vuoksi. Vaan meidät on pelastettu Kristuksen täytetyn työn ansiosta.